Okei! Nyt meikäläinen taas häpeämätön mulkero ja paljastan, meillä on setin viimeinen biisi edessä. Eikö saa olla? Pitääkö soittaa enemmänkin? Ihan varma! Haluaa! Hei! No me tuumataan sitä. Mut sovitaan nyt sellainen juttu, mikä tässä perinteisesti ennenkin on sovittu. Tämä on niinku virallisesti setin viimeinen biisi. Mutta, haloo, jos te pidätte sellaista riittävän mukavaa möykkää, niin saattaa tapahtua vielä jotain. En lupaa mitään, mutta... Koska täällä on ollut vähän laiskaa tänään, vai? Jos vedettäis kuitenkin tää yksi biisi, se kertoo paikasta. Joo, me tähdetään loppuillasta. Se on ryömimistila. Take her away.
Grieve for me, assholes!